Ihania komia kööri täällä. Tänään kerron teille tosi mukavasta paikasta. Aivan ihan mukava paikka varmaan, jos haluaa tappaa itsensä. Jep! Ullavahan se! Hippäi! Haisee kusi, haisee pasta, se tulee Ullavasta. Se on jonkin paratiisi, siellä viihtyy parasiitit. On onni päällä maan, olla Kälviältä kärjää! Kerran eksyin Ullavaan, selvinpäin en ollutkaan. Oli siellä ankeaa, enkä kauan jaksanutkaan. Vähän siellä kattelin, vittu mitään näkynyt. Joku pappi oli siellä ojan penkassa kusella. Päätin häneltä vähäsen udella. Onko missä lähin suunta vittuun täältä? Hän ällistyy ja tokkaisi. Saat 20, kun annat mulle päätä. Turpaa sille annoin ja Jumalalle vannoin, jos joskus ullavalaisen